Niin ratkaisu on hirveän helppo luoda. Hei, mä keksin ratkaisu, mä teen tämän näin. Mutta sitten on kysymys, että oliko se ongelma? Ja mikä se oli se ongelma? Kuin merkityksellinen se ongelma? Mitä sen ongelman ratkaisusta tulee? Morjesta kaikille. Tervetuloa seuraamaan Yrittäjähaastattelut podcastia. Tänään tullaan puhumaan aika paljon sijoittamisesta ja yrittäjyydestä, koska vieraana on Ali Omar. Tervetuloa. Kiitos. Ali, esittelet sä itsesi. Joo, mun nimi on Ali Omar, 44-vuotias, Suomessa syntynyt, isä Somaliasta, yleislääkärikoulutukseltaan, yrittäjä, sitten MBA, opiskeltu yrittäjä, yrittäjäuran alussa, ja Kustaa Pihan kanssa kasvatettiin nollasta semmoinen monta tuhatta ihmistä työllistävä MedGroup-niminen terveydenhuoltopalveluyritys. Mennään tähän, mitä sä nykyään teet, eli sä oot enkelisijoittaja, niin haluatko kertoa sellaisille, jotka ei tiedä, mitä se tarkoittaa, niin mitä se meinaa? Joo, enkelisijoittaminen tarkoittaa sitä, että tehdään useimmiten aika pieniä panostuksia niin tämmöisiin hyvin vastaalta alkaviin yrityksiin. Useimmiten nämä startup-yritykset on teknologiapainotteisia ja siellä teknologiasuunnalla sitten aika voimakkaasti nämä softa-yritykset on painottunut. Sitten ne on yritysuransa niin kuin hyvin alkuvaiheessa, niissä on älyttömästi riskiä. Mukaan mennään semmoisella hyvin kohtuullisella valuaatiolla, eli sen yrityksen arvostuksilla. Ja sitten autetaan yrittäjiä kasvattamaan, niin kuin, luomaan tuoteideaa, hiomaan tuoteideaa, tuotteistamaan, kasvattamaan, luomaan myyntiä ja näin poispäin. Kuinka paljon Suomessa on teitä? Suomessa Fibanissa, eli Suomen yhdessä maailman suurimmista enkeliverkostoista on semmoinen 6000 jäsentä, ja Suomen Fiban on yksi maailman suurimpia. Suomessa enkelit on hyvin järjestäytyneitä, mutta varmaan enkelisijoittajia on niin kuin yli 10-20 000 Suomesta. Kaikki ei ole yhdistyksessä. Haluaisitko päästä leijonan luolaan? Ilman muuta, mutta kutsua ei ole vielä tullut, mutta mä veikkaan, että mun kommentit saattaa olla sen verran särmikkäitä, että mä pelkään vähän, että saanko mä jotain tappouhkauksia, koska mä sanon asiat aika suoraan. Okay. Et jos joku tuote tai idea on paska, niin mä sanon sen, että tää on paska. Sitten mä saatan sanoa, että tää on ihan sysipaska. Mutta mulla kyllä tulee sitten niitä parannusehdotuksia, että miten tätä tehdään paremmaksi näin. Joo. No sanotaan näin, että sun mielestä se on ihan sysipaska, niin monta kertaa oot ollut väärin. Väärässä, korjaa. Mä en usko, no sanotaanko että on ollut monta kertaa väärässä, mutta en ehkä siellä, missä on sanonut, että on sysipaska. Okay. Silloin kun se on sysipaska, niin se on oikeasti paska. Mutta siitä huolimatta, että se on sysipaska, niin se saattaa olla niin kuin, they are onto something, eli he on jonkun asian jäljellä. Ja tässä on jotain mielenkiintoista, mutta tämä tulokulma on liian simplistinen, liian niin kuin ohuesti ajateltu, eli ei ole syvällisesti ajateltu, ei ole oivallettu niin kuin asiakas syvää tarvetta. Et se on vain joku niin kuin pinnallinen ratkaisu. Joo. Joka ajatellaan, että se ratkaisee sen, mutta se ei oikeasti ratkaise mitään, ei tuo vaan itse asiassa ongelmia. Mutta ehkä en niissä ollut omasta mielestäni niin väärässä, mutta monesti on ollut väärässä sellaisissa, jonka niin kuin merkitystä asiakkaalle minä aliarvioin. Et kun mä oon aika niin kuin tulevaisuusorientoitunut, yritän katsoa eteenpäin ja on aika niin kuin early adapter monessa asiassa, niin sitten ehkä on huomannut parissa keississä, jossa on tehnyt virheen ja itse asiassa tullut yrittäjille sanomaan, että hei, mä olin väärässä ja mä tulin tällä seuraavalla kierroksella mukaan. Mä olin väärässä, sä olit oikeassa, mä en uskonut tähän näin, että maailma tarvitsee tätä just nyt, mutta hei, you prove me wrong. Mut näissä on ollut väärässä, mutta en ehkä siinä, että tämä on niin kuin sysipaska. Mutta sitten mä oon lähtenyt kehittämään niitä heidän kanssaan niin kuin eteenpäin. No minkälainen on sysipaska? Hyvä kysymys. Sysipaska on oikeastaan sellainen, että ollaan valtavan innostuneita siitä, mitä ollaan saatu aikaan. Ja on ajateltu, että ja saadaan valtavasti nautintoa siitä ratkaisusta, mutta ei olla tosi syvällisesti niin kuin ymmärretty ja mietitty, että mikä on sen takana oleva ongelma. Eli ratkaisu on hirveän helppo luoda. Hei, mä keksin ratkaisu, mä teen tämän näin. Mutta sitten on kysymys, että oliko se ongelma? Ja mikä se oli se ongelma? Kuin merkityksellinen se ongelma? Mitä sen ongelman ratkaisusta tulee? Kun on olemassa tavallaan semmoisia ongelmia, niin kuin must have ongelmia, että tämä on nyt vaan pakko jotenkin hoitaa. Ja mulla on niin kova juttu, että ilman tätä mä en voi olla, mun pitää jotain substituutteja käyttää. Sitten on nice to have. Jos sä teet nice to have-eihin ratkaisun, ei sulla ole mitään ongelmaa takana. Sulla ei ole mitään painia, eli niinku kipua kyllä, taustalla. Kyllä. Okei, siinä on sitten. Ja sitten jos se ratkaisu on vielä paska,
Että se niin kuin väärään ongelmaan huonosti ratkaisu, ja sitten vielä se ratkaisu itsessä on ihan paska. Sitten se vielä näyttää ihan paskalta, että se niin kuin UI-käyttöliittymä on ihan paska. Ja sitten vielä, että yrittäjälle ei kukaan sanonut, että tämä on paska. Mä vähän vertaisin tätä, että jos mennään laulukisoihin, ja sitten taputellaan selkeä, että tosi hyvä oli, vaikka hirveä lauluääni oli. Niin tämmöistä on startup-skenessä aika paljon, että niinku kukaan ei uskalla sanoa suoraan niinku kielteistä palautetta. Okei. Koska se on niin epämiellyttävä kaikille. Niin. Ymmärrettävästi. Mutta mikä opportunity se on siinä, jos se avaa niinku silmät ja hei, ja sitten siitä voimaantuu. Toki siitä, jos latistuu, niin se ei ehkä sekään kiva ole. Me puhuttiin tuossa ennen tätä haastattelua tästä, niin kuin koko yrittäjähaastelut podcastista tästä niin kuin et tulee sisältöä niin kuin yrittäjistä. Niin. Eli mä aloin heti sparraamaan sua vai? Kyllä. Sä aloit heti sparraamaan mua. Ja sitten mä nimenomaan mietin, kun sä äsken sanoit, että vaatii sen, että niin kuin on se kipu. Niin tässä asiassa, niin kerrotko vielä uudestaan, että mikä tässä on se kipu asia, että mihin näitä voisi työdentää? Joo, eli sanoin sulle, että tavallaan että ensin pitää päätöspuussa kertoa, että onko tämä niin kuin harrastus vai onko tällä kaupallinen kärki. Ja se päätös, kun tehdään, niin sitten sen jälkeen tulee seuraavat valinnat. Okei, että jos tämä harrastus, niin tämä on hyvä tälleen näin, tätä voi jatkaa ad infinitum, eli ikuisuuteen asti. Tai sitten, jos sä haluat tästä kaupallistamista, niin sitten sun pitää arvioida, että onko tämä nyt sitten kaupallistumisen huippu. No, vastaus on ei, ja sitten me tultiin tuotteistamiseen, eli mä ehdotin sulle, että tämä täytyy tuotteistaa. Eli asiakas pystyy suoraan valitsemaan, että hei, onko roasti, jossa roustataan sitten yrittäjää ja tehdään tämmöinen elämänmakuinen. Onko yrittäjäesittely, jossa kerätään joku yritysesittely. Sitten voisi olla esimerkiksi syntytarina, jossa valkoista taustaa vasten aplemaisesti Johnny Ives tyyppisesti kerrotaan, ja sä haastattelet sitä. Mm. Vai onko tämä joku tuote-unboxing, jossa voisit kysyä, että hei, mikä tämä sun tuote on, ja mitä sä oikein myyt? Ja sit siitä sais semmoisia tuotteita. Kyllä. Tykkää ideasta ja aika jännä nähdä, mihin tämä johtaa. Että mä oon muutaman muunkin kanssa aikaisemmin jutellut näistä, mutta sulla tuli oikeasti niinku tommosia konkreettisia niinku esityksiä heti ja suoraan. Joo. Että. Ja mä vielä tästä jatkasin, että startupeilla tämä on niinku hyvin yleistä. Että tavallaan että se tuote on kesken, se ongelma on kesken ja sitten tuotteisto on kesken. Eli tämä liittyy tähän kasvuun siitä, että yrittäjien täytyy saada ne omat operaatiot niin tehokkaiksi, siis eli se tekeminen, jotta he pystyvät sitten miettimään kehittämistä. Ja he pystyvät myöskin myymään, eli he pystyvät jonglaaraamaan kahden asian, eli myynnin ja tuotteen tai tuotannon välillä, jonka seurauksena pystyy palkkaamaan sitten seuraavan henkilön. Ja se tarkoittaa sitä, että sulla on se tuotanto saatava tosi tehokkaaksi, ja miten se tulee tehokkaaksi, että sulla on myynti tehokasta, ja sitten sulla on tuotanto tehokasta. No se tulee taas sitten tuotteistamalla. Jossa parantaa ne itse asiassa tämän niin kuin konsepti mulle niin kuin oivallutti, vaikka mä olin lukenut niin kuin, monta myynnin kirjaa ja MBAn, mutta silti se ei kiteydy ja tuottanut palveluita. Mutta kun parantaa, niin kävi niin kuin, madonluvut näyttämässä kerran, silloin se kiteytyy, että miten tämä homma tehdään. Ja se on aika suoraviivasta loppupeista. Jos miettii, että joku hakee sijoitusta niin kuin sulta, niin jos on tuommoinen tilanne, että sä just ehkä näet, että siinä voisi olla potentiaali, mutta se bisnesmalli on huono tai tuotteistaminen huono, niin sä alat sä hyppää messiin siinä vaiheessa ehkä niinku ehtona, että se säädetään sellaisessa, että se toimisi. Onko sulla mitään tämän tyyppistä ollut? Ei niinkään, että mä kerron, jos se keissi kiinnostaa mua, että siinä on jotakin tosi uniikkia ja tosi mielenkiintoista, joka niinku intellektuaalisesti eli älyllisesti niin stimuloi mua, koska mähän tykkään ratkoa ongelmia. Kyllä. Ja mitä monimutkaisempi ja monisäikeisempi ja epäselvempi, niin sen kiinnostavampi se on. Joo. Tietysti omaan koko kokemusmaailmaan linkittyen. Mä kyllä aika konfrontoin sen. Mä käytän yrittäjien kanssa aika paljon aikaa ja piirtelen fläppitaululla heidän kanssaan niin kuin konsepteja, miten tässä on, mitä ongelmia tässä on, ja laitan viestejä, kommentteja, artikkeleita. Se on aika intensiivinen. Vähän ihmeiden yrittäjät mua sitten jaksaa. Ja mä sanon suoraan, että tässä on nämä viat, ja mä en voi lähteä mukaan. Mutta mä usein jään sitten seuraamaan sitä niin kuin kehittymistä. Ja myöskin ne keissit, joissa yrittäjälle on sanonut, että hei, mä lähden nyt tällä kertaa mukaan, ja tässä on nämä syyt, ja tässä on niin kuin erittäin suuri vaara, että tämä ei onnistu, koska tämä ja tämä ja tämä, sitten usein palataan niin kuin uudestaan ja lähdetään kehittämään myöhemmin ehkä lisää. Et mulla on yksi keissi tulossa jossa itse asiassa näin tehtiin, ja nyt ollaan sitten yhdessä ja on lähdössä mukaan siihen. Ja tehtiin ihan huikeita ideointia siihen tuotteeseen liittyen vielä.
No, jos miettii, että kuinka vaikeat kuitenkin toi startup-sijoittaminen on, että et mikä lähtee, mikä ei, ja sä tunnistat sysipaskat jne, niin kuin kaikki moni... Kaikki muutkin tunnistaa, kun riittävän monta näkee, että se, niin, se on siinä. Kuin moni sulla menee maaliin, jos miettii, niin kuin, että 1/10, 1/5, niin kuin, siis silleen, että oikeasti lähtee ja periaatteessa pystyy niin kuin rahoittaa ne muut failit käytännössä. Joo. No siis mä oon ollut sen verran vähän aikaa kuitenkin niin kuin vähän alle 3 vuotta enkelisijoittajana, ja USAn tilastojen mukaan niin kuin 7-9 vuotta menee exiteissä. Okay. Tämä on kyllä pitkää palloa. Ja joka kerta, kun sijoituksen teen, niin sitten kyllä ajattelee, että tämä meni niin kuin roskiin, tämä raha. Eli tämä asennoitua sillä, että tämä on niin kuin osana sitä pelihenkeä. Ja vasta sitten se portfolio tuo sitten tavallaan tämmöisen niin kuin odotetun tuoton. Sehän nähdään 10 vuotta. Sä voit 10 vuoden päästä sitten mua haastatella podcastilla kysyä, että miten sun portfolio sitten meni, ja mä voin sitten tulla tuota ääntä kopien välissä tai sitten voitokkaan. No onko sulla jotain, kuinka paljon yleensä, mikä on kuin keskiarvo? Kuinka monta menee maaliin parhaimmillaan? Joo, vai? No mä sanoisin näin, että semmoiset nyrkkisäännöt on, että jos on tilastojen mukaan pitäisi olla 20-40, mielellään 40 sijoitusta startupista, se on paljon, jonka seurauksena sitten portfolioteorian mukaan niin tuotot alkaisi asettua siihen, mitä sitä odotetaan. Ja odotetaan aika paljon per vuosi, ja ne on pitkiä sitten, että odotetaan tämmöisen 25% vuosittaista tuottoa, joka kumuloituu sitten. Niin kuin. Mä sanoisin, että semmoiset nyrkkisäännöt voi olla, että 10 sijoituksesta niin kuin 2 semmoista tosi hyvää pitäisi saada, jotka tekee semmoinen ehkä 10 kertaa tai jopa 20 kertaa sijoitukselle tuoton. Sitten 10 ja 8 jäljelle, niin niistä sitten 4 menee niin kuin ok ehkä yksi kertaa tai että saa saman minkä on kerran laittanut, ja sitten sulla menee nollille niin kuin 4. Ja. Eli se on super riskaabelia, mutta tämä sattumavaraisuus, että sinne niin kuin joukkoon sattumia on se homman nimi, ja sä yrität niin kuin, että tekemällä ja katsomalla niin kuin yrität päästä paremmaksi siihen, että sinne tulee niitä voittavia hevosia sitten. Sanotaan, että sulla olisi, nyt mennään 5-10 vuotta eteenpäin, sulla on 40 portfoliossa, niin monen pitää käydä hyvin, että sä oot tyytyväinen itse. mä oon laskenut siihen. Mä saan niin paljon kiksejä siitä yrittäjien auttamisesta. Joo, ja siitä, että miten niin kun ajatukset kiteytyy. Ja tätä voi verrata vähän sillä, että teinivuosiin, että kun näkee yrittäjiä. Nyt tää oli vähän miehinen vertaus, mutta että myöskin naisyrittäjä. Mutta että vähän niin kuin teiniviikset on siinä ja näkee, että miten niin kun naivi yrittäjä on. Mutta sitten näkee, että on niin kun jonkinlaista niin valtavaa kapasiteettia ja valtavaa niin kuin luomistyötä ja ehkä tämmöistä niin kuin apinaraivoa, se on niin kuin hyvä kuvaus. Ja sitten siinä niin kuin kehittyy. Puoli vuotta ei riitä näkemään, että yritys kehittyy, startup. Vuosi. Sitten kun mä näen niitä useamman vuoden eteenpäin, miten yrittäjät kehittyy ja miten heidän organisaatio kehittyy, funktiot kehittyy. Heillä aluksi on vain muutama 2, 3, 4 founderia ja sen jälkeen niillä on myyntifunktio, kuka vastaa myynnistä, tuleeko myyntipäällikkö, tuote, tulee, onko oma CTO, tuleeko kuka tulee lead device, otetaan markkinointifunktio, uusia rahoituskierroksia, seuraava maa ehkä. Eli nämä mun yritykset niin kun, pääsääntöisesti kaikki on semmoisia, jotka joko jo nyt kansainvälisesti operoit tai sitten ovat tulossa, ja se on näköpiirissä. Joo. Jos mietitään sitä, että minkälainen niin kuin yritys tai minkälainen startup pitää olla, että sä lähdet messiin. Sulla on varmaan kriteerit vähän niin kuin. No ne on aika löysät sen takia, että tämä perustuu kuitenkin siihen, mikä niin kuin älyllisesti kiinnostaa ongelmana. Mut valikoitunut B2B SaaS ratkaisut, jossa on analytiikka tai sitten tämmöinen joku koneoppimisratkaisu mukana, tai NLP, eli Natural Language Processing puoli. Eli B2B sen takia, koska mä oon julkista sektoria palvelu ja organisaatiolle myynyt, niin mä ymmärrän, että miten suurin piirtein se logiikka menee. Ja sitten SaaS sen takia, että softa on aika helppo tehdä, että siinä on niin kuin yksi koodari yhden vuoden tekee jotain, näyttää, että hei, onko tämä sinne päin, ja ei ole sitten koodaa, ja sitten katsotaan taas, että miltä tämä näyttää. Eli se on niin kuin aika nopeasti iteroitavaa, että sitä pystyy tiedätkö niin kuin paperilla nopeasti niin kuin protoamaan ja demoamaan, verrattuna, että tehdään joku engineering-tuote tai joku bioteknologia, jossa niin kuin tämmöistä iteraationopeutta ei ole. Sitten toiseksi, että myyntikatehan on softassa lähes 100%. Okei, sitten raskas ja pitkään menee
ja kalliiksi tulee, kun sitten devataan, mutta sitten kun sitä myydään, niin jokainen tuote niin tuo sen myyntikatteen suurin piirtein 100% verrattuna, että menee palveluissa tai bill of materials, eli tuotteessa. Sitten analytiikka sen takia, koska mä näen, että, tai mua kiinnostaa ja näen, että kuinka paljon ne organisaatiot, joita palvellaan, niin tarvitsevat niin kuin tuotteita, jotka tuo jotain insightteja, parempaa kontrollia, parempaa näkemystä, parempaa ymmärrystä, lajittelua niin kuin omiin asiakkaisiin tai liiketoimintaan. Eli sen takia tämmöiset analytiikkaratkaisut. Ja sitten nämä koneoppimis- ja NLP-puoli sen takia, että kun ne on niin cool technology ja totta kai mä haluan olla niin kuin edelläkävijä maineessa myöskin. Onko pakko olla semmoinen tilanne, että siinä on tavoitteena exit? Ehdottomasti kyllä. Okay. No way. Eli idea, no way, jos ei tätä aspektia ole. Eli ideahan on se, että se kasvu on ensinnäkin raskasta, sitten onnistuminen on epävarmaa. Mm. Jos se sinne ei lähetä niin kuin dollarin kuvat silmissä, sitten ei tule yhtään mitään. Ja sitten tulee sitten elämäntapa juttu. Ja tämmöistä niin kuin turvallisuushakusta ei kasveta ja mennään hitaasti näin. Tämä on niin riski business, että tässä haetaan, että niitä tulee aikanaan, kun se kypsyminen kestää kaikilla se 10 vuotta. Niin ajattelin, jos sä otat niin kuin alussa, että hei, että ei meillä ole minnekään kiirettä, niin se ei tule koskaan. Okay. Eli se on niin kuin niin typistetty, se 10 vuotta, mitä sijoituksia tehdään ja sitä kypsymistä niin kuin katsotaan, niin se on oikeasti niin kuin tiivistä. Vähän niin kuin tuossa Big Bangissa se energia oli siinä alussa. Niin jos ei sulla ole tämmöistä niin kuin tavoitetta yrittäjillä, että he haluavat tästä työstä, tästä kärsimyksestä niin kuin palkinnon, joka on sitten yrityksen myyminen, niin no way. Eikö mulla tuli siis yksi mieleen semmoinen kuin Gary Vaynerchuk, niin kun se perustui mun mielestä Vaynerchuk, eli sen holding-yhtiön tai VaynerMedia, minkä perustikaan, niin mun mielestä sillä oli yksi sijoittaja, ja sitten se meni sillä tavalla, että se ei vaikuttanut mitenkään siihen, niin kuin, että paljon ottaa rahaa ulos ja jotain tuommoista, mutta ainakin nykyään se on niin kuin, mun mielestä liikevaihto 200 miljoonaa siinä VaynerMedialla, niin veikkaa, että se oli sitten ihan hyvä sille sijoittajalle, mutta tuli vaan mieleen, niin kuin, että minkä tyyppinen sijoittaja sitten niin voi olla tuommoisissa messissä. Ei kukaan. Ei. No miksi se oli? Se vahinko. Vahinko? Mm. Se oli vahinko. Jos se lähti alussa ja sitten se pysyi siitä, ne on varmaan, Veiner on kysynyt, että hei, että voiko mä ostaa sut ulos. Mutta sitten sä sanot, että hei, miksi? Ja sitten ollaan naimisissa forever. Sitten jaetaan voittoja. Siitä on tullut. Toisella on määräysvalta, ei se voi vaikuttaa siihen, mutta kai se, kun se pitää sitten se sijoittajakin tyytyväisenä. Et ne on niinku tavallaan semmoisia, että niinku, et kumpikin on ollut amatöörejä siinä vaiheessa, kun se yritys on perustettu. Kummallakaan ei ollut oikein pläniä, mutta silti on käynyt hyvin. Mutta mä sanon, että toi on huono strategia, koska noin ei käy juuri koskaan. Okei, mutta silloin tietenkin taustalla, että se otti niinku haltuun yhden yrityksen, sillä kun liikevaihto oli 3 miljoonaa jossain 5 vuodessa, vähän yli 20-60, niin periaatteessa sillä oli kyllä näyttö, että se luultavasti onnistuu. Ja ymmärtääkseni se oli myös joku sen kaveri, se joka sijoitti. Niin. Että periaatteessa, en mä tiedä, voiko jollain sijoittajalla olla tuommoinen, että vähän niin kuin... Hyvä kysymys, eli kyllä, mutta nämä on niin sanottu FFF, eli ihan ensimmäisiä sijoittajia, eli Family, Fools and Friends. Okei. Okay. Ja niin kuin nämä on tuttavat ja perhe ja sitten hassut, jotka niin kuin ihan alkuvaiheessa sijoittaa. Sen jälkeen tulee enkelit ja sen jälkeen tulee VC, eli pääomasijoittajat. Sitten tulee myöhemmin private equity sijoittajat. Okay. Tämä on se ruokaketju. Joo, kerro muuten tuossa silleen vähän tarkemmin, toi ei ole mulle niin tuttu, niin kerro sinut tarkasti. Ensimmäisen kerran, kun ne sijoittajat miettii, että hei, meillä on tämmöinen ratkaisu, nyt vielä ei ole se ongelmakaan vielä ihan jäsentäytynyt, mutta meillä on tämmöinen ratkaisu, tämä on hieno juttu. Ja sitten se menee kalvoilla näyttämään ja soittaa kavereille ja on into uhkuen, niin eihän kukaan yrittäjä vielä siinä vaiheessa useinkaan luota. Pankki ei luota, ei todellakaan, onko liikevaihtoa, onko asiakkaat, ei. Entä sijoittajat? Sijoittajakin kuitenkin katsoo ja tietää sen, enkelisijoittajat siis, tietää kuitenkin pelin hengen ja sitten harva lähtee myöskään siinä vaiheessa, kun on paperilla tämä tuote. Mm. Joku voi lähteä. Kyllä. Niin silloin yleensä on sitten kaikki ne rakkaimmat, eli perheenjäsenet, sieltä joku sitten isä tai äiti tai serkku tai joku sukulainen laittaa sitten 10 000
niin kuin, ja, mm-hmm. Ja sitten toivoo, että sukurauha vielä säilyy. Niin. Tai sitten hölmöt, eli jolla on niin kuin riittävästi rahaa ja voi laittaa vaan ja kuvitella, että tämä nyt on jotenkin mm-hmm. ammattimaista, kun mä nyt tähän niin kuin kilvasilmäiseen usein mieheen, kilvasilmäiseen nykyään myöskin onneksi naisiin, niin luottaa. Ja jälleen kerran, vaikka hän olisi niin kuin tosi hyvä yrittäjä myöhemmin, niin usein se alku on ihan paska. Kun siitä on vaikea sanoa myöskin, että okei, nyt tämä on paska, mutta kehittyykö sitä? Mm. Sitähän me katsotaan. Mä nyt hyppään takaisin aiheeseen. En mäkään katso sitä yrityksessä, että mitä tämä nyt on, vaan että saaks tästä hyvän, saaks yrittäjät tästä hyvän. Mm. Se on siis kaksi asiaa. Parastahan on siis, että sä näet, että yrittäjät on kovia ja ne on saanut jotain aikaa ja tämä on jo kova. Mm. Mutta sitten yleensä liian myöhäistä sijoittaa. Eikö näin? Ne on jo mennyt menoja ja löytänyt paljon isompia sijoittajia ja kommalle liikkeelle. Eli sä oot siellä tavallaan siellä myötävirrassa. No okei. Näiden FFF, eli Family, Friends and Fools, niin jälkeen tulee sitten enkelisijoittajat. Yleensä vaan aikaisempia yrittäjiä, jotka on sitten exitunut oman yrityksensä. Usein liikkeenjohtokokemusta, usein koulutusta. Niin kuin, joko enkelisijoittamista, mutta ennen kaikkea niin kuin joku koulutus taustalla, niin kuin, onko insinööritieteitä, onko sitten kauppatieteitä, onko oikeustieteitä, onko sitten MBA tai joku muu kauppatiede esimerkiksi, jolloin heillä on niin kuin kokemus sitten auttaa sitä startup-foundereita siinä yrittäjämatkassa eri funktioissa. No sitten myöhemmin tulee pääomasijoittajat, VC eli venture capitalistit, jotka sitten vähän myöhemmässä vaiheessa kuin enkelit pyrkii sijoittamaan sitten ja tavoittelee sitten koko portfoliolle niin kuin, että 2-3 kertaa, eli tuplaa sen, mitä sijoitukset on, tuplaa tai triplaa niin kuin päälle, eli sijoituksen päälle näillä sijoituksilla. Ja tässä he ottaa vähän myöhäisemmän vaiheen yrityksiä, startup-yrityksiä, jotka on valmiita esimerkiksi skaalaamaan, eli kasvattamaan nopeasti. Eli tavallaan ensin katsotaan tämmöinen, ensiksi tulee tämmöinen idea, niin kuin proto, sitten ensimmäiset asiakkaat, siitä tulee product market fit, eli pyritään saamaan sitten se, että osuuhan tämä niin kuin sen markkinan tarpeisiin, eli asiakkaiden tarpeisiin tämä tuote. Tämä liittyy, mihin mä puhuin tästä tuotteesta ja ongelmasta. Ja sitten myöhemmin, kun yritys kypsyy, jolloin niin kuin ennustettavuus paranee, että hei, me tiedetään, että kun me laitetaan tuonne myyntiin tonni, niin sieltä tulee sitten 1500 euroa. Eli pystytään jo vähän niin kuin ennustamaan, että näin tämä menee, jolloin yritykset tulee se, että se on skaalauskelpainen, paljon muutakin kriteerejä on, mutta mä nyt vaan tässä lyhyesti referoin, jonka jälkeen sitten pääomasijoittaja voi sanoa, että okei, tähän voi jää nyt semmoinen 2-3 miljoonaa kaataa pääomasijoittaja, ja tämä räjähtää kasvuun. Eli he yrittää valita hyvin suhteellisen aikaisessa vaiheessa vielä suhteessa niin kuin isoihin yrityksiin, niin tämmöisiä superonnistujia. Joo. Mutta niillä pitää olla jo proofi, eli tämmöinen niin kuin todistus siitä, että ne on skaalautuvia, ja sitten, että tämä osuu nyt siihen tarpeeseen. Heillä on korkea asiakastyytyväisyys, vähäinen asiakaspoistuma, he on pystynyt ehkä hintaa nostamaan niin kuin järkevämmälle tasolle. Startupithan hinnoittelee itsensä aina liian alas, siitä voidaan kohta puhua. Okay. Heillä on kypsyneet funktiot myynnissä, markkinoinnissa, yrittäjät ja toimitusjohtaja jo tietää, että mitä tässä on tekemässä, mitkä on ne pläni, että nyt mä teen tämän ja nyt alkaa homma rokkaamaan. Eli se raha on oikeasti siellä semmoinen niin kuin kasvun nopeuden pullonkaula. Huom, siinä alkuvaiheessa raha ei ole välttämättä se pullonkaula millään tavalla kasvulla, vaan muut niin kuin sisäiset seikin. Ja VC:t yrittää paljon lyhyemmässä ajassa. He tekee 3-5 vuoden aikana ne sijoitukset ja sitten ehkä 3-4 vuotta sitten exitoi niitä. Eli ne tekee paljon lyhyemmässä ja heidän portfolionsa usein sitten semmoinen roughisti 15 yritystä. Eli heillä on tiiviimpi portfolio kuin mitä enkeleillä tulisi olla ja se on selvästi ammattimaista ja muiden rahoilla sitten operoidaan. Joo. Mutta hypätään tuohon, mihin vähän niin kuin aloitit, niin voisi ottaa niin kuin isommaksi aiheeksi se, että niin kuin startupin näkökulmasta, mitä juttuja kannattaa tehdä, että tekee oikein, ja aloita vaikka tuosta, että kun hinnoittelee liian alas, niin siihen. Joo, toi oli hyvä. Tämä oli oikein hyvä, aika monen startupin kanssa näitä puhutaan.
kun yrityksen perustaa, niin pitäisi miettiä omistusrakenne oikein, koska sitä on aika vaikeaa sitten myöhemmin alkaa korjaamaan. Niitäkin tapauksia on. Eli usein kaikki ne founderit ei jaksa siinä mukana, ei ole ollut sopivia tai elämäntilanne muuttuu tai haluaa lähteä muihin hommiin ja näin poispäin. Eli pitäisi ne miettiä alun perin kuntoon, joka tarkoittaa siis osakassopimusta ja näihin tämmöisen niin kuin se yrittäjien välisiin sopimuksiin, eli osakassopimukseen liittyviä asioita. No sitten seuraava on tietysti katsoa markkina, että minne markkinalle mennään. Kasvava markkina on mukava, kaikki voittaa. Hei, jos markkina kasvaa 5% vuodessa ja mä kasvan 4%, niin se on ihan fine. Jos mä kasvan 6 tai 7 tai 8 tai 9 tai 10, niin se on tietysti vielä parempi. Mutta kaikki voittaa. Kun taas jos sä oot sitten markkinalla, joka on laskeva, ja esimerkiksi vaikka puhelinkoppeja ei kannata ruveta myymään välttämättä länsimaihin, että se on aika tiukka kisa. Kyllä. Ja kaikki, sanotaan nyt vaikka, että kirjeiden määrä vähenee vuodessa x 10% koko ajan, eli ne häviää. Eli nähdään, että se menee pois. Eikä kannata semmoiselle markkinoille, jossa on hirveän verinen kilpailu, jossa on isot alalle tulokynnökset ja isoille pystyy niin kuin dominoivaan. Näistäkin on poikkeuksia, että jos pystyy niin kuin tavallaan tosi niin kuin omaperäisellä tavalla jonkun ratkaisun tekemään. Niin. Esimerkiksi Uber disruptoi täysin niin kuin tämmöisen täysin kypsen taksimarkkinan tai Airbnb hotellimarkkinan tai näin poispäin. Näillä on tietysti niin kuin, vasta-argumenttejakin. Eli markkina, eli onko tämä markkina järkevä, onko tämä hyvä markkina, minkä kokoinen tämä markkina on? Jos sulla on pieni lammikko, niin ei sinne kannata mennä isolle markkinalle. Että Yhdysvalloissa pääomasijoittajat niin katsoo, että sen pitää olla niin kuin 10 miljardia sen markkinan koon, muuten ei no go. Meillä niin kuin harva markkina Suomessa on sen kokoinen edes. Sitten oikeastaan katsoo, että mikä se ongelma, eli yrittää hahmottaa niin kuin syvällisesti, mikä se ongelma on. Ja tässä on sitten haaste, jos tällä yrittäjällä ei, se voi olla haaste tai se voi olla myöskin etu, että jos ei tunne sitä ongelmakenttää niin kuin omakohtaisilla kokemuksilla. Eli tavallaan, että insinööri tekee lääkärille jonkun ratkaisun tai yritys tekee jollekin insinöörille ratkaisun, niin se välttämättä ei sitten osukaan, se ratkaisu ei olekaan niin kuin soveltuva, koska sitä ei ymmärretä syvällisesti nuppineulla tasolla, että mitkä seuraa. No okei, tämä työ tehdään siis niin kuin kahdella tavalla, eli yksi, se tehdään paperilla ja keskustelulla niin kuin yrittäjien kanssa ja sparraamalla, mutta sitten se tehdään myöskin asiakkaiden kanssa. Se haaste on, että asiakkaiden kanssa on niin vähän aikaa, että semmoiseen syvälliseen tutkivaan pohdiskeluun, keskusteluun, ei kellään ole yleensä energiaa, jonka seurauksena sitten nämä yrittäjät saa aika kohinaista ja tämmöistä vaillinaista tietoa. Ja yksi suurin niin kuin ongelma onkin, että he ottaa niin kuin mitä yritykset sanoo, heidän asiakasyrityksensä edustajat, mitä he sanoo, niin he ottaa sen kirjaimellisesti. Eikä kysele, että no mikä on se taustasyy, minkä takia nyt tämä asiakas näin sanoi, mikä on se juuri syy siellä. Niin, ja tätä mä yritän näiden mun yrittäjien kanssa käydä, että se on niin kuin, täytyy syvällisesti ymmärtää, miksi joku tavoittelee jotakin, ja miksi hän sanoo, miksi hän on tullut tämmöiseen päätelmään, että tämä on ongelma, tai näin poispäin. Ja mä oon yhdessä podcastissa sitä kuvannutkin aika vulgaarilla tavalla, että joo, voidaan tehdä sitä, mitä asiakas sanoo, että joo, kyllä, joo, me tehdään näin, mutta sä et saa siitä koskaan niin kuin hienoa yritystä, vaan sun pitää itsellä olla paradoksaalisesti visio, että mihin sä tätä viet, kyllä, ja sit sanottaa, että miksi sä tätä viet. Ja toki se pitää olla vähän joustava, ettei nyt vaan niin kuin omaa ajatustaan vie. Mutta sä et voi myöskään tehdä, mitä asiakas sanoo, että näin, ei sit tuu tuotetta, ei se tuu koskaan. Ei niin, ja sit tietenkin, kun kaikilla on eri tarpeet, kaikki on erilaisia, että jos koko ajan jokaisen kommentin jälkeen niin kuin muuttaa, niin sit se menee ihan. Joo, just näin. Mä itse asiassa mietin, tai mä muistan, kun mä aloitin nämäkin haastattelut, niin kyllä siinä niin kuin tuli mielipiteet aika paljon alussa. Ja yksi mihin mä sit päädyin, niin mua niin kuin, tai mitä sanottiin, niin oli tää just, että tekisi kahdella kameralla. Joo. Ja se on mun mielestä se syy niin kuin johtuu siitä, että siinä vaiheessa, kun kuvataan yhdellä kameralla molemmat näkyy, niin yleensä kuuntelevan naama on silleen, se on vaan peruslevelillä, ellei innostu ihan sikana jostain. Niin sen takia niin kuin tämä vähän niin kuin, se, että on kaksi kameraa, niin se ottaa veke sen että, se, vähän niin kuin, tai, että se katsoja, jota se häiritsee, joo, niin sitten
palvelee sitä. Just näin. Mutta mä myös tiedän, että jotkut tykkää siitä, että näkee koko ajan, miten toinen reagoi. Eli vähän niin kuin se ihmisten se kommunikointi ja eleet on niin kuin isossa roolissa. Ja nykyään mä oon nyt tehnyt just ihan pienen muutoksen, niin mä nykyään uusimpiin jaksoihin yritän, että jos tulee semmoinen hetki, että tulee joku hyvä naurusetti, niin sitten näkyy molemmat. Mulla on kaksi kameraa, niin mä pystyn laittamaan ne vierekkään, mutta niin kuin tuli vaan siis mieleen, että mä muistan silloin alussa, kun tuli niitä mielipiteitä, niin kun oli vähän epävarma vielä, oli niin uusi juttu, niin meinasti, että se muuttaa tosi helposti. Just näin. Tuosta mä oikeastaan nappaan vielä, että tämä on yksi ominaista, mikä on startupille, joka on tosi tärkeä. Nopea iterointi. Mm. Et pitää uskaltaa muuttaa sitä nykykäsitystään niin kuin sillä epäonnistumisenkin uhalla. Mm. Mutta tämä on niin kuin jännä, että sit yritykset on tosi varovaisia hinnoittelussa, ne on tosi varovaisia muuttamaan käyttöliittymää ja suorastaan pelkää, että nyt meitä rakastetaan vaan tuon nappulan takia, mikä on ihan niin kuin paradoksi, absurdi ajatus. Tuli muuten mieleen, kun puhuttiin aikaisemmin siitä tuotteistamisesta liittyen tähän, niin kuvitellaan, että on se joku tietty hinta, mutta johon ei pystyisi sitten joku ihan uusi, köyhä just aloittanut yrittäjä tai silleen. Niin mikä sun näkemys on siitä, että tekee jotain niin kuin vaikka pro bono caseja, eli mitä sä itse ajattelet? No mä näen sillä, mä teen startupien kanssa aika paljon pro bono hommia, sekä niiden, joihin on mukana, että sitten niissä, joissa en ole. On mukana. Mä uskon, että tämmöinen antamisen kulttuuri on niin kuin tosi positiivinen. Se me tarvitaan niin kuin Suomeen auttamaan näitä startuppeja, ja koska niistä tulee sitten osasta kansainvälisiä yrityksiä ja osasta tulee sitten valtavia menestystarinoita, niin kuin me ollaan lehistä kuultu. Mä näen, että varsinkin asiantuntija-ammateissa on välttämätöntä, ja spesialistiammateissa, niin on välttämätöntä tehdä pro bono, että hei, mä teen tommosen. Mutta se täytyy olla tosi rajattu, tiedätkö, että se on niinku tavallaan vaan tiiseri, se on vähän niin kuin tuommoinen ensimmäinen huumeannos, jos nyt käyttää. Sitten se pitää kyllä muuttua sitten maksulliseksi. Okei. Mitä jos se menisi sillä tavalla, että... Tai siis kun mä oon miettinyt tämmöistä bisnesmallia niin kuin muutenkin, että mitä jos... auttaisi just tämmöiseen niin kuin video- ja brändäämiseen tai niin kuin somemeiningissä semmoisia uusia yrittäjiä, mutta se bisnesmalli menisi sillä tavalla, että vähän niin kuin liikevaihdon mukaan, että ne olisi se hinta. Onko tuommoisia malleja tullut vasta? Mitä sä kelaat tuommoista mallista? Mä sanoisin, että toi on ihan hyvä. Ehkä parempi tehdä niin kuin portaat. Okay. Että se on niin kuin selkeämpi. Tämmöiset lineaariset on vähän hankalia, että mun mielestä se on niin kuin, että tämä maksaa nyt 500, tämä maksaa 750 ja tämä maksaa 999 tyylisesti. Sitten sun tehtävä on itse tietysti tuotteistaa se niin, että se vastaa sitä hintaa. Mm. Eli että oikeastaan sama mitä sä teet, niin sä saat kuitenkin tästä niin kuin itselle niin kuin voittoa. Ja sitten ideahan on sitten kuitenkin se, että ne palaisi ne asiakkaat sulle. Mm. Eli tulisi nyt repeat customer niin kuin siitä. Sehän on se juoni. Mutta sitten oikeastaan tästä tulee hyvä aihe, että sun pitäisi myöskin samalla tunnistaa huonot asiakkaat. Vähän niin kuin minä, joka puhuu. Joo, kyllä, kyllä. Niin, jotta ne ei kuluta sun energiaa ja strategista ajattelua ja näin poispäin. Niinpä. Niin. No joo, mennään pikkasen nyt tuohon sun sijoittamismeininkin vielä lisää, niin kuvitellaan, kun on se ohjelma toi Shark Tank, niin siitä tulee välillä kaksi ottaa niin vastakkain, sitten se joka on siellä niin yrittäjä, niin sitten se valitsee niin jomman kumman välillä. Niin kuvitellaan, että sais nyt tommosessa niin yksi vastaan yksi kilpailussa toisen sijoittajan kanssa, niin minkä takia sut valittaisi? Tietenkin sä et tiedä, ketä vastaa, mutta kerro vähän, niin kuin, kerro minkä takia saisit vielä valita. Mä oon intohimoinen startup-sijoittaja ja mä autan yrittäjää niin kuin kaikissa se haasteissa. Et se haasteiden kirjo, mitä heillä on, niin on niin kuin ihan alusta sitten sinne exittiin, eli yrityksen myymiseen. Ja mä oon pyrkinyt aina ajattelemaan sillä, että jos mä pystyn luomaan lisäarvoa sille yrittäjälle omilla neuvoilla ja kokemuksilla ja ajattelulla, koska mä oon kuitenkin ulkopuolinen, jolloin mä pystyn vähän vapaammin esimerkiksi tunteista miettimään jotakin ongelmatilannetta, jota yrityselämässä tulee, niin mä pystyn luomaan sitten arvoa, ja mä uskon, että se sana kiiri taas sitten muualle. Mä oon tehnyt muun muassa NPS, ja mä oon saanut hyvän NPS-asiakastyytyväisyyskysely mun founderille, ja saanut erittäin hyvät arvostelut siinä. Toki minussa on myöskin särmää, että mä en ihan niin kuin
joskus saata vähän kovempaakin niin kuin sparrata. Mutta mä uskon, että sitä kautta, niin kun mä luon arvoa yrittäjille, niin myöskin minäkin pystyn ehkä jonakin päivänä sitten menestymään näiden menestyvien yritysten myötä. Onko sulla tullut sellaisia tilanteita, että sä oot tullut niin hyvä sijoitustyyppi jossain yrityksessä, että ne omille tutulle, jotka tekee kanssa tai startuppia, niin on suosittelu, että kannattaa tuolta kysyä, että se on hyvä tyyppi? On. Mutta en sano, että mä olen hyvä. Mä vaan sanon vaan, että on tullut niitä tilanteita, joissa minua on suositeltu. Kyllä. Eli kyllähän tämä on niin kuin oppimista. Ja mä sanon, että tämä 10 vuotta menee. Suosittelisiko joku huonoa? Anteeksi, suosittelisiko joku muka huonoa sitten? Ei. Eli pakkohan sun olla hyvä? No joo, totta kai se, mutta mä uskon, että mä oon sen verran monta yrittäjää jo niin kuin auttanut. Niin. Et pikkusen jo sanaa kiiri. Et se on niin kuin hauskaa, että hei, mä oon kuullut susta, että sä saatat olla vähän kova sparraamaan, mutta sulta kannattaa kysyä. Joo. Tämmöisiä on tullut. Joo, jatka vaan. Mutta on mulla huonojakin joskus neuvoja, ja sit mä myöskin yritän sitten sanoa yrittäjille myöhemmin, kun mä tajuan, että tää oli huono, niin mä sanoin. Yhdellekin mun salkkuyrityksessä sanoin, että nyt tässä ei ole mitään järkeä antaa tämmöistä ilmasta kokeilujaksoa asiakkaalle. Tätä on ihan perseestä, niin kuin suurin piirtein näin sanoin, ja onneksi yrittäjä tuntee minut ja osaa pitää päässä. Meillä ei ollut mitään niin kinaa, vaan mä kommentoin aika paljon tekemisiä. Sitten se toimi hyvin, ja sitten mä sanoin, että hei, mä olin väärässä, että se oli tosi hyvä idea. Kyllä. Mutta jos olit jotain alkamassa selittää, niin sano. Anteeksi, mistä? Vitsi, kun mä en nyt muista, niin sen takia mä kysyin tuolla Okei, suosittelusta. Shark Tankista suosittelusta. Eli joo, on tullut niin kuin se sana kiertää. Mutta olen myöskin epäonnistunut, että mulla on hyvä esimerkki, että mä olisin päässyt yhteen yritykseen alkuvaiheessa sijoittamaan. Sen valuaatio oli 800 000 euroa, eli tosi alhainen. Sitten se teki tosi coolia tekkiä, siis niin kuin, ja se oli vielä mun alalta, ja mä niin kuin tajusin, että hei, tää on niin kuin kova, ja autoin niitä ekstrapoloimaan, että miten tätä pitää, mihin suuntaan tätä pitäisi viedä. Okei, he tietysti teki, mutta mihin suuntaan tätä. Se oli intensiivinen jakso, mutta sitten mä olin ehkä vähän liian kovakourinen sparrari, mulla oli vähän liikaa energiaa, ja mä sitten ehkä turhautin yhden foundereista, ja tänään sitten sen viimeisimmän kierroksen valuaatio on ollut 21 miljoonaa. Noniin. Että siinä nyt sitten tämmöinen sattuu. Jep. Voiko sijoittaja saada vähän niin kuin potkut? Eli voidaanko, mä nyt ihan varmaan onko ymmärtänyt oikein, mutta onko siinä joku tietty raja, että jos omistaa 11%, niin sua ei voi niin kuin pakko lunastaa tekemään. No nämä osakassopimukset saattaa ottaa tuohonkin osaan kantaa, mutta enkelisijoittajat omistaa yleensä paljon vähemmän, että se ei tule kysymykseen, ellei ole ihan alkuvaiheessa sijoittamassa, eli siinä FFF. Siinä. Mutta mä sanoisin, että sillä tavalla saattaa saada potkut, että jos käyttäytyy epäasiallisesti yrittäjäkohtaan tai niin kuin liikaa omaa etuaan pyrkii ajamaan tai jopa häiritsee sen yrityksen elämää. Mäkin olen saattanut tietysti syyllistyä siitä, että vähän häirinyt ideolla ja energialla ja intohimolla, niin kyllä ne yrittäjät sitten niin kuin puhuu toistensa kanssa. Ja ihan samalla tavalla kuin hyvä kello, niin huonokin kello sitten kuuluu. Saattaa, niin kuin kaikilla aloilla, niin saattaa olla myöskin epäeettistä toimintaa. Jos miettii startupin näkökulmasta, niin kuin, että millaisia osakassopimuksia tekee, niin mitä asioita kannattaa huomioida? Just esimerkiksi vaikka välttääkseen tämmöisiä asioita. Ja jos tulee mieleen jotain muuta, niin sano. Joo, no toi oli hyvä. Mä sanoisin, että riippuu vähän, että missä vaiheessa. Että osakassopimus usein uusitaan siinä vaiheessa, kun ensimmäinen osakassopimus, sitten kun tulee enkelit, niin vaihtuu. Eka osakassopimus, kun founderit tulee yhteen. Niillä pahimmillaan ei saata olla mitään osakassopimusta sitten. Okay. Se pitää yleensä alkaa olla jo aika valistuneita nämä founderit, että ne tietää, että okei, pitää tämä osakassopimus. Ne googlaa ja katsoo ja näin poispäin. Ja hyviä pohjia on Series Seed ja sitten Vivanilla oma pohja, erittäin hyvä pohja. Ja ne on käytössä ilmaiseksi. Miksi se on erittäin hyvä pohja? Sen takia, kun se on iteroitu noin moneen kertaan, siinä on ne perusjutut, mitkä pitää olla. Siinä ei mitään magiikkaa ole, että ne vaan saattaa eka kerran founderille olla vähän vieraita. Mä tuun kohta siihen. Sitten enkelikierroksella tulee tämä Vivanin pohja useimmiten, ja sitten tulee VC-kierroksella saattaa tulla jotain uusia muutoksia. Mutta mä sanoisin näin, että keskeisimmät niin kun, ehkä se, niin kun sen osakkeiden lunastaminen, jos joku lähtee,
esimerkiksi founderi, joku founderista lähtee, joo, että ne osakkeet ei jää sitten sen lähteneen founderin mukaan, vaan ne palautuu sitten yritykselle ja siinä on joku mekanismi. Joo. Se on niin yksi, mutta sekin on aika semmoista perusvaniljaa, eli perussettiä. Sitten yksi on semmoinen, mistä keskustellaan usein, on päätöstilanteet. Eli eräs pääomasijoittaja mulle sanoi, että se oli tosi hyvin, että vaikka yrittäjä tulee, että sijoittaja on se ohjaksissa, niin se on ihan puppua. Sijoittajat on aina yrittäjän niin kuin armoilla, ihan mitä tahansa ajatteleekaan, koska yritys ei voi menestyä ilman sitä yrittäjää. Pitää olla aika iso yritys ennen kuin se siihen kykenee. Niin yleensä tämmöiset niin kuin isot päätökset, yrityksen myyminen, tietyt isot strategiset linjaukset, konkurssiasettaminen, tämmöinen, niin vaatii sen, että sijoittajista myöskin osaa äänestää sen puolesta. Ja. Eli tämmöisiin päätöksiin, se on ehkä mun mielestä keskeinen. Muuto sitten enemmän niin kuin nyansseja. Ehkä siihen niin kuin päätösvaltaa ja siihen, että miten ne, jos joku founderista lähtee pois, niin miten osakkeelle sitten käy. Ne on ehkä keskeisiä. Niin, toi on itse asiassa mulla ainakin tosi kiinnostavaa, koska mä tiedän yhden tilanteen, missä niin kuin founder vaan yhtäkkiä lähti veke. Et kuvitellaan nyt, että aloittaa tuommoisen firmaan, tulee noin sijoituskirjoitukset tollasta, ja sitten tyyli sen jälkeen rakastuu johonkin brasilialaiseen naiseen, että haluaa muuttaa sinne. Niin, tämmöinen tilanne. Kukapa meistä ei haluaisi rakastua. Niin, kyllä. Niin, miltä vaan se kannattaa tehdä, kun sä sanoit, että varmaan kannattaa, että osakkeet sitten palautuu niin kuin veke, mutta millä tavalla? Miten se, niin kuin, miten se hinta sitten määräytyy? Yleensä, ensinnäkin, että me tiedetään, että näitä sattuu aika paljon, koska se on niin tiivis tarina, raskas tarina, ja kaikki ei ole välttämättä valmiita siihen. Kaikille se ei sovi, ja elämäntilanteet muuttuu. Ja se on ihan tutkittu, että suurin osa foundereista niin yrityksen niin kuin vuosien mennessä eteenpäin lähtee pois. Ihan jo viimeistään siinä vaiheessa, että kyvyt ei riitä, tavallaan kasvaa eteenpäin. Kyllä. Et se on hyvin harvinaista, että sama porukka vie niin kuin nollasta niin kuin isoksi ja vaikka pörssiin tai näin poispäin. Näitäkin tietysti on, mutta ne on kuitenkin aika harvinaiset. Siinä tarvitaan vetäjiä vaihtaa, mutta ei liian aikaisin, koska se on hyvin, hyvin tärkeää, että siellä on niin kuin yrittäjät ytimessä. Mm. No, tämmöinen tilanne sitten tulee, jos se on täysin kriittinen, esimerkiksi päävetäjä vaihtuu, niin kuin tavallaan liideri siitä porukasta, niin se on ihan katastrofi. Mm. Sen sijaan sitten usein on, että se ei ole välttämättä se liideri, vaan se on joku toinen, jotain toista roolia. Sitten katsotaan, että onko se kriittinen funktio, että miten kriittinen tämä henkilö on. No usein sitten sitä edeltää, kun on lähdetty, niin voidaan taaksepäin katsoa, että ei se suoritus ollutkaan niin hyvää, koska sitten ehkä sen seurauksena joutui lähtemään. Mm. Burnoutti tai huono elämänhallinta ja sen seurauksena vaikeuksia tai terveys tai elämäntilanne jotenkin muuttui, tai se Brasilia-kuvio, niin mistä, ne, kyllä. mistä sä puhut. Joo. No, sen jälkeen katsotaan tietysti osakassopimusta, miten on sovittu, ja usein siinä on, että riippuen, että jos on tämmöinen vestautumisaika mennyt, eli vaikka sijoitettaessa sovitaan, että 3 vuotta foundereilla, niin kun ne saa pitää ne osakkeensa niin kun vaikka lineaarisesti, tai kuvitellaan vaikka, että 33% ekan vuoden jälkeen, 66% toka vuoden jälkeen ja 100% sitten kun 3 vuotta täyttää. Ja jos se lähtee sen 3 vuoden jälkeen, niin hän saa pitää ne osakkeensa. Mutta jos lähtee aikaisemmin, niin siinä on sitten mekanismi esimerkiksi, että sijoitettava summa saa pitää tai sitten se sovitaan jollakin hinnalla. Eli usein se on tämmöinen neuvottelu, jossa kuitenkin sitten pyritään, että kaikki on niinku ok. Onko kukaan tehnyt silleen, vaikka et tiedä tyypin, että ollut just vaikka tuo 3 vuotta se raja? 3 vuotta ja 1 päivä ja lopettaa. Eli ties aikaisemmin, että lopettaa, mutta sitten pyristeli siihen. En mä usko se. Kyllä se on niinku aina sitten semmoinen niinku huipentuma, joka, niinku tilanne, joka huipentuu siihen, että mä en enää tätä kykene. Kyllä. Et nyt tämä ei ole enää mulle. Et usein se on niinku ihmiset suojelee itteensä sillä, että he joutuu lähtemään. Se on niinku tämmöinen niinku pelastautumiskeino. Kyllä, heille. Kyllä. Ei kukaan tule ylpeänä, ei kukaan kikkaile sillä lailla. Että jos sä niinku kolme vuotta ja, tai siis 3 vuotta, niin kun, okei, jos se 3 vuotta, niin kyllä se on niinku etukäteen viestitty, että hei, mä lähden nyt ensi vuoden jälkeen.
ja ruvetaan valmistautumaan. Kaikki niin kuin kohteliasti se tekee herrasmimeisesti tai niin, herrasnaisesti. Tai jos se ei tee, niin ei välttämättä ensi kerralla saisi sijoitusta. Juuri näin. Että se viestitään etukäteen. Ja harva, niin kuin, jos jaksaa yhden vuoden ja yhden päivän, niin kyllä jaksaa sitten 2 vuotta ja yhdenkin päivän. Jos ollaan tuolla startup-maailmassa ja yrittäjä vaikka niin kuin te vetää tolleen, että pitäisi saada vähän niin kuin toinen chanssi, että tapahtuu samaa uudestaan. Eli kämmä jotenkin ehkä pettää luottamuksen tai jotain, niin onko mahdollista enää tehdä comebackia vai riittääkö yksi kerta? Tämä on hyvä, erittäin osuva keskustelu. Mä sanoisin näin, että sijoittajat, jotka on siinä ekakierroksella mukana, niin näkee, että onko tämä tosissaan, että tekeekö tämä niin kuin hyvin nämä hommat. Okay. Ja kyllä ne sitten, jos ne näkee, että nyt tämä ei vaan onnistunut, mutta toi teki nyt kyllä kaikkensa. Vaikka liideri näistä foundereista, niin se teki kyllä kaikkensa. Että se kyllä vääntiä, mutta se ei vaan niin kuin toiminut. Kyllä ne saattaa olla seuraavassa keississä mukana. Toki se ei välttämättä kaikki tule siihen samaan mukaan, mutta kyllä. Mutta sitten jos näkee, että se on niinku sähläilyä ja siinä ei opita ja lyödään päätä seinään, mutta ei niinku tavallaan jalostu se eikä kypsytä, eikä niinku, tiedätkö, kun se onnistuminenkin jossakin asiassa on, kun harvat asiat on hirveän monimutkaisia kuitenkin siinä välionnistumisten tiellä, niin sekin on vähän evidenssi, että jos se ei niinku onnistu, niin ei riitä kognitiivinen kapasiteetti, eli niinku fiksuus, osaaminen, työmäärä, niin kuin energia, intohimo, keskittyminen niin kuin siihen, jos ei saada mitään niin kuin onnistumisia aikaan. Ja kyllä se sitten tietysti latistaa, että ei nyt välttämättä ton kyytiin enää halua lähteä. Niin. Ja jos oikein kunnolla munaa, niin tietysti siinä menee maine, jos Suomi on pieni maa. Niin totta mielestä nimenomaan mietin, että jos periaatteessa, ei välttämättä et kunnolla munaa, vaan siis jopa se, että vähän niin kuin, että on epärehellinen, että vaikka että oikeasti, että, niin kuin, että sait sijoitukset ja sitten sä olit oikeasti Espanjassa hengailemassa, niin kuin siis tämän tyyppinen, että vähän niin kuin käyttää hyväksi. Mä sanoisin, että näitäkin on, mutta kyllä ne on niin kuin vähemmistö. Että Suomi on niin kuin aika niin kuin rehellistä kansaa, niin, ihmisiä voi luottaa. Kyllä ne, jotka yrittäjäksi lähtee ja toisten rahaa pyytää, niin kyllä niille päänsääntöisesti niin kuin sitten niin kuin on oikealla asialla. Ja sijoittajat saa usein mahdollisuuden, tai käytännössä saa mahdollisuuden katsoa yrityksen kirjanpitoa ja saa raportit ja näin poispäin. Kyllä se nähdään, mikä suunta tässä on. Ja myöskin tietää, mikä on foundereiden palkat ja näin poispäin. Että väärinkäytöksiä varmasti on, mutta mä sanon, että ainakin itse kun sijoitan yrityksiin, joilla on jo liikevaihtoa, ja näkee, että homma menee eteenpäin. Tuo on jo tuote. Mulla on yksi firma, jolle ei ole tuotetta vielä niin kuin kunnolla, niin muilla on kaikilla jo tuote ja asiakkaat, ja se näkee, että tavallaan se alkaa jo kehittymään, niin toi ei ole enää, ne on jo vähän niin kuin valikoitunut ne jotka niin kuin toki voi tulla myöhemmin, että löytyy väärinkäytöksiä ja tämmöisiä, mutta ei se ole semmoinen niin kuin todellinen ongelma. Joku muukin kysyi tästä mulle samaa, itse asiassa graduhaastattelussa, tosi mielenkiintoinen, tulee startuppien kriiseistä ja tämmöisestä, me lennosta tehtiin gradutekijän kanssa semmoinen frameworki. Onko sitä vielä julkaistu? Ei ole vielä julkaistu, kun se on. Mutta haluatko antaa pienen sen teaserin, että joku, joka kiinnostaa? mä olin niin kiinnostunut siitä, kun me vedettiin. Se oli taas tämmöinen ad hoc haastattelu ja nauhoitus oli päällä. Ja piirrettiin, niin että mä sanoin, että se gradun nimi pitää olla, että greed is good, but is crisis good. Ja mun mielestä se pitää olla. Että kriisi ja tämmöinen kriisiyttäminen on hyvä asia. Toki se, että miten se tehdään, niin se ratkaisee sitten sen lopputuloksen. Joo. No sitten mä pohdin siinä haastattelussa taas pitkäsanaisesti, että mikä on niinku kriisien syy, ja kerron, että se on pääasiassa startupeissa poor performance, eli huono suoriutuminen. Okay. Ei niinkään mitkään tämmöiset niinku väärinkäytökset tai epärehellisyys tai tämmöiset näin, vaan mikä tämä poor performance. Ja sitten kerroin, että usein ne on taaksepäin kattovia, eli kriisiytytään, mitä on tapahtunut. Mutta oikeasti pitäisi kriisiyttää se, mitä tapahtuu tulevaisuudessa. Mm. Että se voi taaksepäin enää vaikuttaa. Se on liian vaikea feedback loopi, että se yrität taaksepäin niin korjata. Kyllä. Tulee pitkä vaikutus ennen kuin pystyt muuttamaan jotakin. Sun pitäisi katsoa eteenpäin. Et meidän arvio on, että tulevaisuudessa tapahtuu näin ja näin, ja me kasvetaan näin. Ja sun pitäisi kriisiyttää, että onko nämä oletukset nyt yhtään järkeviä. Onko nämä? Sitten, että mikä on se syy, eli miksi kriisiytetään, ja sitten, että mikä on tavoitteellisuus. Eli semmoisiakin kriisejä on, jos ei ole mitään endgameä, ei haluta mitään endgameä. Et laitetaan vaan kriisi pallon liikkeelle sen takia, kun on kriisi. No sitähän ei tule mitään hyvää. Kyllä. Vaan pitäisi olla joku tavoite, että miksi on tämä kriisi laitetaan aluille. Eli pitäisi
pyrkiä. No sitten on sitten kriisin initioiminen, että miten se initioidaan, sitten miten sitä hallitaan ja näin poispäin. Siitä käsiteltiin tosi paljon. Mä tehtiin ad hoc semmoinen kriisi-frameworki. Selitsä vielä, mikä on ad hoc, mä en tiedä. Ad hoc tarkoittaa tämmöistä niinku hatusta keksittyä niinku tästä vaan näin. Okay. Eli se on latinaa, en mäkään tiedä, opin sen jossakin vaiheessa tässä, mutta se on latinaa ja tarkoittaa, että se tehdään vaan niinku tästä vaan tätä hetkeä varten. Mä oon todella huono kaikista niinku tommosissa määritelmissä ja termeissä, opettelen niitä. No, mutta siksi niitä pitää kysyä, mäkin kysyn. Niin, kyllä. Hei, mennään pikkasen sun tuohon portfolioon. Joo. Mä ajattelin, että sä voisit kertoa, no tietenkin voit luetella vaikka kaikkia, mitä ne on suunnilleen, mutta mä ajattelin, että voisi olla silleen, että kerrot, mistä sä oot eniten innoissaan. Mutta ennen kuin mennään niihin, niin mä haluan kysyä Dwelletista, koska tässä showssa on Dwelletin toinen perustaja, että Henri Haaksiala on aikaisemmin vieraana, niin ajattelin, että voisit kertoa, että minkä takia sä haluaisit lähteä siihen messiin. Dwellet on digitaalinen asunnon omistajan niin kuin vuokrauksen automatisoija, joka ottaa suurimman osan siitä kuormasta ja tekee sen vuokralaisen hankkimisen helpoksi. Ja on kiinnostunut siitä sen takia, koska tämmöinen digitaalinen platform on helposti monistettavissa. Ja sitten näen, että tämä vuokraus on kuitenkin tämmöinen niin kuin vielä aika manuaalinen prosessi. Ja aika kallis prosessi, jos ajattelet, että tällä hetkellä niin kuin kiinteistövälittäjät ottaa sen suurin piirtein sen yhden vuokran verran. Eli sanotaan, että jos Helsingissä on vaikka kuvittelisit nyt 800 € vuokra yksiöstä, niin he ottaa 800 € siitä työstä. Ja kun tiedän, että kiinteistövälittäjät ei hirveästi myöskään nauti siitä vuokraustyöstä, koska siinä se työmäärä ja se niin kuin korvaus ei niin kuin vastaa toisiaan. Mm. Ja niinpä tämmöiset pelkästään vuokraukseen keskittyneet ei hirveästi ole, tai tämä OVV olla ainut yritys, joka pelkästään vuokraukset. Se on yleensä tämmöinen sivupalvelutuote niin kuin kiinteistövälittäjälle. Ja sitten se, että tässä palvellaan pitkää häntää, eli tässä ei palvella niin kuin näitä suurimpia, jolloin Ovaro tai Kojamoa tai tämmöisiä isoja satoa tämmöisiä toimijoita. Heillä on tavallaan prosessit ja heille se homma toimii ja kaikki tietää, että mistä saa vuokrakämpän. Mm. Että menee niiden sivuille ja laittaa hakemuksia tai sitten pommittaa puheluilla, että pääseekö vuokralle. Kyllä. Se ongelma on siihen puoleltaan ratkaistu. Mutta sitten puhutaan niistä yhden tai kahden sijoitusasunnon tai kolmen sijoitusasunnon omistajista, jotka niin kuin tekee tätä niin kuin säästämistarkoituksessaan, ei ammattimaisesti ja joka kerta, kun heitä pelottaa, että milloin se vuokralainen vaihtuu, kun siinä on semmoinen hasardi. Eli tämmöinen haslausta, eli tämmöistä niin kuin hommaa ja epäselvyyttä ja mailailua ja sopimista, koordinointia, luottotietojen tarkastusta ja näyttämistä, että missä on pyörävarasto ja kaapit. Ja tähän Dwellet sitten vastaa ja digitalisoi sen kokonaan, paitsi sen näytön sitten Jep. Missä vaiheessa lähdet? Mä lähdin aika alkuvaiheessa, eli viime toukokuussa. FFFn jälkeen kuitenkin? FFFn jälkeen, joo. Ensimmäisellä ulkoisella sijoituskierroksella. Ja pääsin mukaan, kun oli itse asiassa enkeliystävät. Niin kuin vinkkasi mulle tästä ja sitten mä sanoin, että hei, hommatkaa mut sisään sinne ja sitten mä soitin ja tapasin yrittäjät ja heti piti tulla tietysti, ja tämä on somalialainen sanalasku, että pitää tulla heti jäniksiä pöytään ja mä kerron sitten yrittäjille, että miksi mun kannattaa ottaa ja mä kontribuoin siinä ja homma on lähtenyt hyvin liikkeelle. Kyllä. Ja hei, ne yrittäjät on muuten kovasti tekee työtä. Tämä on tärkeä juttu, että niin kuin 8-16 hommilla ei niin kuin startup yrittäjänä tuu koskaan menestymään, piste. Niin, ja sit jos se vaan tilanne on, että on vaan niin innoissaan, niin sitä haluaa. Joo, niin kun, just näin. Kyllä, niin. Mutta joo, sit eteenpäin, kerro vähän muista. Mistä nyt haluat eniten vaan kertoa? Mä innoissaan oikeastaan sanoisinpa kaikista yrityksistä, jotka on salkussa. Toisista enemmän toki. Mm. Mä oon yrittänyt sanoa sitten, että kaikki lapset on mulle rakkaita, mutta tietysti joitakin sattuu rakastamaan nyt intohimoisemmin. No mä sanoisin tuosta lonkalta, niin fiksuruoka.fi, joka olette nähneet varmaan mainoksia netissä myy, niin kuin tämmöisen niin kuin viimeinen käyttöpäivä lähestyy tuotteita, kuivatuotteita netissä. Joo. Kasvaa kovaa vauhtia, pojat
ja tota, naiset eksekiuttaa siellä ihan niin kuin hullu. Eli neljä ainakin vai? Jos pojat ja naiset, niin onko neljä yrittäjää vähintään? Ei, mä vaan niin kuin, mä vaan otin tuota myöskin niin kuin sukupuolineutraalisti niin kuin mukaan. Joo. Okay. Eli yrittäjät ja tiimi niin kuin eksekiuttaa hullulla lailla. Ja mä tietysti piiskaan siitä, että se on kovaa, koska ne eksekiuttaa niin kovaa, ja ne on kovia ja kasvaa ja mieletöntä vauhtia. Tuossa tota, elosyyskuun vaihteessa niin 30% kuukaudessa oli kasvuvauhti, eli aika kovaa vauhtia. Ei se toki tasaisesti niin kovaa, mutta ihan mieletöntä vauhtia kasvaa. Niillä oli just iso, ei ole vielä julkaistu, mutta iso rahoituskierros. Ne tekee upeata työtä. Jos katsoo YouTubesta, ne mainostaa koko ajan ja Facebookissa mainostaa ja näin poispäin. Niin sit mä oon, mut heitä mä sparraan sitten taas kovemmin, mutta ei heitä tarvitse kädestä pitää näyttää, että miten tämä homma menee päinvastoin. Nyt on aika niin monta, sitten Loupedekki, eli tekee... Miten se kirjoitetaan? Loupedek, eli Loupedeck. Paska nimi. Sanoitko niille? En sanonut, koska tota, niin mahtava tuote. Joo. Mut Dvelletille sanoo, että se on ihan paska tuota nimi. Mä tykkään. Se on ensimmäinen. No, ei ole se tuo hyvä. Joo, mä 2 kuukautta niille puhuin ja sitten itsekin mietin, että on se kyllä aika. No anyway. Loupedekki tekee kuvankäsittelijöille ja videokäsittelijöille tämmöistä konsolia, eli tämmöistä käyttöliittymää, jolla he voi nopeammin omaa työflowtaan tehdä. Eli tarkoittaa sitä, että mä pystyn värejä säätämään nopeammin. Eli siinä on niin kuin, siinä laitteessa on knoppeja ja tämmöisiä säätimiä ja näin poispäin. Niiltä tuli nyt itse asiassa marraskuussa niin kuin Loupedek CT. Käykää katsoa sivulta, ihan niin kuin upea tuote, siis semmoinen niin kuin Apple-tasoinen tuote. Et siinä yhdistyy mahtavasti suomalainen niin kuin insinööritaidon näyte ja sitten myöskin softaosaaminen. Sehän on puoleksi softaa, koska se integroi ja niin kuvankäsittely ja videokäsittely softiin. Ja Kiinassa tehdään sitten tuotteet. Ja mielenkiintoista, että jos nyt mä oikein ymmärsin, niin Suomessakin oli yritetty niitä valmistaa, mutta laatu oli paskaa, että Kiinassa tulee parempaa. Oho, mielenkiintoinen. Ja halvempaa? No joo, siis todellakin paljon halvempaa. Ja siis kuinka paljon suunnilleen muuten? Mä en osaa tarkasti sitä sanoa, mutta että mä sanoin tämän tietysti vain provosoidakseen, siis, että et kiinalaiset on oikeasti niin kuin maailman niin kuin valmistusmaa. Mm. Ja sieltä tehdään oikeasti laatukamaa. Kyllä, kyllä. Ja meillä saattaa olla vähän suomalaisena niin kuin liian suuret kuvitelmat siitä, että me ollaan kaikki hyviä ja näin poispäin. Meidän insinöörit on kyllä hyviä, meillä on hyvä insinööri, mutta myynnissä ja markkinoissa me ollaan ihan paskoja. Mutta joo, jos toi äskeinen tuote, joo. Niin no, mitäs se nyt, mikä se ongelma on, mitä se nyt fiksaa? Joo, no tämä onkin oikeastaan hyvä. Tämä oli tosi hyvä roustausta. Mä puhuttiin, että mä pyysin, että sä roustaat. Kyllä, kyllä. Kunnolla, niin tässä nyt tuli. Mä vähän harjoittelin. Kyllä. Eli tämähän on lifestyle-tuote. Eli että tämä kuvankäsittelijä, valokuvaaja, haluaa olla niinku pro, ja sillä on pro-vehkeet. Ja se tekee paljon, se tekee paljon kuvauksia. Silloin kun se on kuvauksessa, niin se ei voi editoida. Sitten kun se editoi, niin se pitäisi tehdä mahdollisimman nopeasti. Sillä saattaa olla tuhansia kuvia, joita sen pitää pystyä valitsemaan ja tekemään siitä itselleen säätöjä. Ja nyt jos se tekee hiirellä niin kuin hitaasti yksi vaihe kerrallaan, niin se on hidasta. Joka seurauksena tämmöisen konsolin kautta, niin hän pystyy niin kuin tekemään sinne valmiita esivalintoja, sen toki pystyy tekemään tietokoneellakin, mutta hän pystyy näiden knoppien tavoin, vähän niin kuin äänenkäsittelijä, niin kuin hienosäätään nopeammin. Okay. Eli tämä on se, niin kuin ja sitten toki myöskin tämä lifestyle-puoli, että hei mä oon näin pro, että mulla on tämmöiset gearit, ja nämä on niin kuin hienot. Ja katsoa sen sivulla, siinä se on niin kuin, knopissa on niin kuin näyttö, ja sitten jokainen painike on vielä graafinen näyttö, eli siihen voi laittaa eri juttuja, se on niin kuin ihan, ja myöhemmin tätä aiotaan laajentaa pelaajille, ja muihin niin kuin ammattilaiskäyttöön. Et toi on so edge. Joo, mut silti mä jotenkin näen aika kun itse mä käytän just Adobe Creative Cloudia, eli siinä tulee ne kaikki ohjelmat, se on mitä mä maksan 30 kuussa, eli aika niin kuin halpa. Joo. Niin miten nyt niin kuin vaikka toi on nyt tommonen huikea tuote, niin miten te saatte sen siirtyä sieltä Adobesta tonne sen kuvaajan? Siis idea on se, että sillä ohjataan
sitä Adoben tuotteita. Aha, okei. Okay. No hyvä, että kysyin, koska joo, mä en näköjään ymmärtänyt sitä. Joo, joo. Se käy siinä nettisivulla hyvin ilmi. Se on konsoli, jolla kontrolloidaan niitä ohjelmia. Ja joo, se on integroitu useampaan tämmöiseen niin kuin, yleiseen video- ja kuvankäsittelyohjelmistoon. Okei, okay. Mielenkiintoinen. En vielä yhtään tiedä, miltä vaan sitten käytännössä toimii, mutta toi on kyllä aika kiinnostava. Joo. No, tämä yritys on erityinen sillä tavalla, että niiden brändiosaaminen on mun mielestä niinku luokassaan niinku Suomen parasta. Mä oon nyt potkinut, että myöskin taktisessa markkinoinnissa, jossa taas fiksuruoka on Suomen parasta, niin mä oon potkinut, että nyt Lopedekin pitäisi niinku tutustua nyt tämän fiksuruoan taktiseen markkinointiin ja fiksuruoan markkinoinnin pitäisi tutustua nyt sitten Lopetekin siihen brändimarkkinointiin. Okay. Mutta nyt on hyviä tuloksia jo siitä, että miten niin ajattelu muuttuu ja nämä firmat alkaa niin kehittymään niissä osa-alueissa, jossa tarvitsee. No onko jo tapaamisia sovittu? Ne on jo käynyt, okay, mutta mun täytyy sanoa, että vuosi menee niin kuin yrittäjä alkaa luottamaan sijoittajan. Okay. Vuosi. Sun täytyy olla niin kärsivällinen siinä, kun ensin että me ollaan samalla puolella, että I'm trying to help you to succeed. Ja sit menee pitkä aikaa ennen kuin pystyy jotain vahvoja ajatuksia muokkaamaan. Esimerkiksi sillä, että sanomalla, että hei, tämä on ihan paskaa, tai just, että tämä on ihan paskaa. Kyllä, kyllä. Ja mä käytän tätä dramatisointia, joskus epäonnistuneesti, mutta dramatisointia just sen takia, että se horjuttaa tavallaan sitä nykyajattelua paljon. Niin, ja jos sanoo sillä, että niin kuin tiukasti sanoman mielipiteen, niin periaatteessa kyllähän siinä niinku sitä huomioisit saa niinku just, paremmin just, siihen. Just että. Mut joo, hei me ollaan nyt tässä tunti puhuttu suunnilleen tästä sijoittamisesta, niin sä oot vähän muutenkin tehnyt elämässä aikana, niin haluatko vähän kertoa sun niinku storya? Aloita vaikka ihan siis siitä, että lapsuus tai mikä onkaan tai sen jälkeen, että missä vaiheessa huomasit niinku yrittäjähenkisyyden ja sit kertoa sun story. Joo, eli lapsuuden vietin Kajaanissa ja siitä sitten Hyrynsalmella pienessä Kainuun kunnassa sitten siellä ja tietokoneita harrastin lapsuudesta ja vähän pientä koodailuakin ja ensimmäisiä tämmöisiä niinku, miksi näitä sanottiin ei jukeboksi, vaan mikä se on tämä BBS-yhteyksiä, eli silloin kun ne modemit sanoo semmoista ääntä. Niin. Niin semmoisia tehtiin ja aina ollut semmoinen aika hyvä mielikuvitus. Sitten lukioaikana olin tämmöisessä paikallislehdessä, niin tehtiin koulukaverin kanssa niin kun artikkeleita, haastateltiin. Muita ihmisiä ja tehtiin sitten artikkeleita, puristettiin tekstiä. Oliko se hyvä kirjoittaa? Mä sanoisin näin, että mä uskon, että se plus sitten yrittäjäuralla, kun joutui tosi paljon kirjoittamaan tarjouksia ja niihin sitten, niinku, että vaatimuksissa oli aika paljon tekstiä ja sitten ohjeistuksia ja tämmöisiä, niin se kehitti kyllä aika paljon. Et mulla on sotakokemuksena se, että mä saunassa 20 hammaslääkäriasemien niinku, tämmöistä artikkelia kirjoitin iPhonella. Että okay. Kokeilkaapa se, että saunalla ajatellaan, että se on niinku lämpöä, ja sä kirjoitat niinku, toki pätkissä, mä kirjoitin niinku puhelimella. Niin kuin nettiin niitä artikkeleja, kävin välillä katsoa, että mitä aiheita tähän pitää laittaa, kävin kilpailijoiden sivuilla vähän katsoa, niin semmoista puristusta tullut. Et mä sanoisin, että en välttämättä ollut mitenkään hirveän hyvä, mutta mä sanoisin, että kyllä nyt on rautainen kirjoittamiskyky nyt niin kuin tykittää. Ja. Mä oon vähän aika kielellinen, että mä niin kuin puheen kautta, ja, niin se translaituu sitten sinne kirjoittamiseen. Sitten aktiivinen oli muutenkin, valokuvausta harrastin ja tämmöistä näin, tämmöistä vähän moni juttua ja sieltä sitten armeijaan, ensin aliupseerikoulu, sitten reserviupseerikoulu Haminassa ja mä en ole semmoinen äijän johtaja koskaan ollut ja mä huomasin, että ei niinku se semmoinen niinku direktiivinen johtaminen, semmoinen niin kuin suoraviivainen johtaminen, se ei mulle onnistu, vaan se on enemmän keskustelevaa. Että siihen tarvitaan paljon keskustelua, että mä pystyn johtamaan. Mm-hmm. Ja sieltä sitten opiskelemaan Ouluun ja sieltä sitten lääkikseen myöhemmin. Ja sieltä sitten Pirjo-Liisan vaimoni sain ja 22 vuotta tuossa joulukuun
viimeisillä päivillä suurin piirtein, niin tuli täyteen. Ja 6-vuotias Alex-poika. Sitten sieltä vaimon kanssa muutettiin etelään Espooseen, mutta menin sitten Kotkahaminaan tekemään lääkärin töitä, ja mä olin aika kova tekemään töitä. Niin kuin ihan superkova. Menit sä joka aamu niin kuin sitä autoa sinne? Vai? Ei, kun tässä on tämmöinen, että mä ostin pakko kertoa hyvän anekdootti kaikille yrittäjille, niin mä opiskeluaikana koulutin Pohjois-Pohjanmaan ammattioppilaitoksessa tietokoneen ajokorttikursseja, eli mä oon kouluttanut aikuisia käyttää Office-ohjelmia ja tehnyt itse asiassa okay. Office-kirjankin. Ja siihenkin liittyy hauska tarina, mutta en kerro sitä nyt. Tai mä kerron sen. Mulle tarjottiin PowerPoint-kirjaa ja se oli ihan hirveästi myynyt, se PowerPoint-kirja. Ja se oli helppo tehdä ja nopea tehdä. Ja siinä oli valmis malli, kun oli tullut kato Office 2000, niin PowerPoint 2000. Se itse suomeksi vai englanniksi? Suomeksi. Ja Docendolle. Ja mulle tarjottiin sitä. Ja mä sanoin, että tää on liian tylsä, että tässä ei ole haastetta. Ja sitten mä tein koko siitä Officesta semmoisen kirjan, ja sitä myytiin tosella vähän, jotain 2000 kappaletta. Okay. Mä olisin toisista saanut massia niin kuin reilusti, ja se olisi ollut ihan sika paljon helpompi, niin mä otin tämän sitten tosi niin kuin hankala homman, ja sitten mä sain tosi vähän siitä massia. Mm. Ja se oli tosi stressaava, ahisti aika paljon siinä opintojen arvolla. No okei, tietokoneen ajokorttia siis koulutin, ja mä ostin sitten, kun rupesin päivystämään sitten opiskeluajan loppupuolella, niin mä ostin sitten ihan omilla rahoilla sitten Alfa Romeon uuden. Ja sitten mun rupesi tympäsemään, että mä tajusin, että hetkinen, että autoarvo on, niin heti kun ovi avattu ja laitettu kiinni, niin autoarvo on sikana tippunut. Niin sitten mä suivaannun siitä, ja sitten mä olin 9 kuukautta niin kun ajoin bussilla. Ensin Espoosta junalla keskustaa ja sieltä sitten bussilla Kymenlaaksoon niin kuin 9 kuukautta. Että mä säästin takaisin ne rahat, mitkä mä olin sitten siinä, menettänyt. Se oli aika tiukkaa, että mä lauantaa-aamuna palasin kotiin ja sitten vaimon kanssa tietysti aina riideltiin, kun oli viikko ollut erossa. Ja sitten sunnuntaina piti lähteä ja sunnuntai-iltana sitten 2 ruokakassia ja putkikassi, jossa oli sitten vaatteet. Ja siitä sitten rullattiin vuosia paat sitten. Että se oli aika kova duunia, mutta intohimolla tein sitä. Kyllä. Rekrytoiduin, änkäydyin itteni Medonelle, nykyiselle Attendolle. Mä olin aluepäällikkönä Kymenlaaksossa, mun tehtävänä oli rekrytoida nuoria lääkäreitä, vastata asiakassuhteista ja sitten myöskin kliinistä työtä yli 100%. Montakohan prosenttia siihen päälle, en osaa sanoa, mutta aikamoisesti kuitenkin. Ja jos ei ollut sitten päivystävä lääkäri jossain päivystyspisteessä, niin viimeiseksi sitten allekirjoittanut sinne lähti. No siinä tuli sitten verkostoa ja sitä oltiin vähän laitettavalle 3 vuotta, kunnes sitten vähän ennen sitä Kustaa Piha rupesi houkuttelemaan, että hei, pitäisikö meidän tehdä jotain omaa. Ja tosiaan me oltiin ollut kasvuyhtiössä, sisäinen yrittäjyys, palveltu julkista sektoria ja tuotettu sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita, ajateltiin, että hei, pitäisikö meidänkin. Ja sitten siitä me lähdettiin sitten ja 1,5 vuotta sitä stelttinä sitten suunniteltiin ja sitten kun ruotsalaiset osti sitten Medonen, niin meille tuli semmoinen tilaisuus lähteä pois. Eli just silloin siinä exitissä sitten tavallaan sitten meidän nämä velvollisuudet päätty. Me oltaisiin voitu jatkaa, mutta me haluttiin lähteä kokeilemaan omaa. Ja se oli aika miten mä sanoisin, mikähän olisi oikea termi, tämmöistä niin kuin mieltä niin kuin järisyttävää, koska piti lähteä täysin tuntemattomaan. Me tehtiin työtä 2 vuotta ilman palkkaa, eli me elettiin säästöillä. Ja sitten siitäkin ehkä 3-4 vuotta niin kuin paljon alhaisemmalla niin kuin palkoilla kuin mitä normaalilla työssä tehtiin. Niinpä. Ja eka 1,5 vuotta mä mietin, että hetkinen, mitä tässä on tullut tehtyä. Ja joka ilta, kun menit nukkumaan, että mistä tässä suunta löytyy. Että missä niitä on niitä opportuniteja, eli niitä mahdollisuuksia. No sitten kohta oli, että niitä oli niin paljon, että ei tiennyt, mistä valita. Että kun alkoi vähän ymmärtämään. Ja sitten aloitin MBAan. Siinä samana vuonna, kun aloitettiin yrittäjäksi, 2 vuotta oli osa-aikaisena. Se oli aika vähän raskasta, koska sulla oli opintoja ja sitten kasvuyritystä tehtiin koko aikaa. Mutta toisaalta siinä oli hyvä, että kaikki nämä konseptit ja se liike-elämän lainalaisuudet, niin tavallaan saisi tosi niin kuin tiiviissä ja sulle mielekkäässä, relevantissa, tässä hetkessä relevantissa niin kuin kohdalla. Oliko MBA se... Onko se vuoden? Niitä on erilaisia, eli se on vuosi, jos on niin kuin kokoaikaisena, ja sitten 2 vuotta, jos on osa-aikaisena. Okei. Eli mulla oli osa-aikaisena.
Ja tota, 10 vuodessa me kasvatettiin niin kuin nollasta lähes 100 miljoonaa euroa niin kuin suomalainen terveydenhuoltopalvelu, sosiaali- ja terveydenhuollon palveluyritys. Ja tota, Kustaa tosiaan toimitusjohtajana ja minä sitten varatoimitusjohtajana. Minä olin vähän semmoinen niin kuin joka paikka höylä sitten siinä. Mitä sä mieltä niin kuin tosta, että sä olit vähän niin kuin kakkonen? Joo, mä olin kakkonen. Joo. Oliko se kans omistajuudessa sama homma? Joo. Joo. Niin kerro niin kuin millainen kokemus se on, koska mä itse jotenkin koen, että tarttis olla vähän niin kuin siinä operatiivisessa touhussa kakkonen niin kerro vähän millaista se on. Joo, eli kun yritys perustetaan, niin se ideaalitilanteessa niin kuin founderit täydentää toisiaan. Täysin ideaaleinta olisi se, että olisi yksi founderi, mutta kun itse on itselle sokea ja ei kaikissa ihmisissä voi olla kaikkia ominaisuuksia, eihän me yli-ihmisiä olla, niin silloin se seuraavaksi optimaalisi on käytännössä 2 founderia. Mitä enemmän founderit tulee, sitä vaikeampi niin kuin viestintä on ja päätöksentekojen tekeminen ja niin kuin vastuun jakaminen ja niin kuin tämmöinen vastuun ottaminenkin. Ja tota, mä kyllä koen, että mä oon niin kuin vapaammassa roolissa ja paremmassa roolissa, kun mä oon kakkonen. Et mä sanoisin näin, että mä oon niin kuin vahva kakkonen, mutta heikko ykkönen. Johtuen siitä, että tota, mä en ole kovin tämmöinen niin kuin systemaattinen. Joo, mä voin olla järjestelmällinen, mutta en systemaattinen, joka on vähän eri asia. Että sä voit olla järjestelmällinen, mutta täysin lineaarinen, systemaattinen. No okei, mä saatan se sotkaa. Kerro esimerkin kautta, että mä saan kiinni paremmin. No, mun ajattelu ja toimintaprosessi on yleensä niin, että se ei mene ykkösestä kakkoseen, kakkosesta kolmoseen, kolmosesta neloseen, nelosesta vitoseen. Joo. Vaan se saattaa käydä 1, 3, 4, 5, 2, 1, 5. Eli se on iteroiva. Ja toiseksi sitten tota, mä oon aika semmoinen, että mä sanon suoraan, että mä en halua olla liian diplomaattinen syystä, että siihen menee aika paljon myöskin energiaa sitä myöskin ylläpitää. Kun taas mua kiinnostaa enemmän konteksti, eli tavallaan se asia. Ja minua kiinnostaa hirveästi niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin älyllinen totuus, intellektuaalinen totuus, että mikä on. Ja jos mä oon väärässä, niin mä omasta mielestä haluan niin kuin nopeasti myöskin sitten nähdä, että milloin mä oon väärässä. Ja se vaatii aika paljon tämmöistä niin kuin intensiivistä. Ja sitten toiseksi niin kuin mulla on vahva semmoinen niin kuin operationalisointi, että sä huomasit, kun me tavattiin ensimmäisen kerran, että miten tämä homma pitää muka tehdä. Niin, kyllä. Tässä on nämä jutut ja nyt aletaan näin ja näin. Mm. Ja tota, jotkut jopa startupista jopa uskoo niitä mun juttuja. Ai heti alusta lähtee. Ei, kukaan ei heti, mutta tota, aika moni myöskään ei niin kuin saa niitä kiinni ehkä sitten vähän myöhemminkään. Ja ne on toki kokemuksen kautta tietysti tullut, että miten se toimeenpanokyky eli execution on ihan merkittävä. Kaikki puhuu hirveästi strategiasta, mikä on strategia, mutta oikeasti niin kuin paljon tärkeämpi on se, että miten tämä homma nyt laitetaan nyt saman tien niin kuin pelittämään ja se toimii ja se kiihtyy ja näin poispäin. Mihinkähän mä jäinkään? Nyt, en muista. Katos. niin kauan on puhuttu. Mutta tota, okei, mutta tota, heikko ykkönen ja tota, joitakin ominaisuuksia on, jotka niin kuin sitois mun mielestä enemmän niin kuin, niin kuin vapauttaisi. Että sun pitää yrittää toimia semmoisessa ympäristössä, jossa sulla on niin kuin maksimaalinen liikkumiskyky ja ajattelukyky, eikö näin? Mm. Ja jos sä oot väärässä roolissa, niin sulle tulee liikaa rajoitteita, jotka on sun persoonasta kiinni. Mm, kyllä. Mitä semmoinen, että kuvitellaan, että on nyt se yksi founder, ja sitten se on niin kuin startup ja saa sijoituksia. En mä sijoita siihen. Mitä? En mä sijoita semmoiseen. Ei kannata. Se on semmoinen kirjoittamaton tai kirjoitettukin sääntö, että kannattaa miettiä tosi tarkkaan tai koko yksin yrittäjän niin kuin, sijoittaa. Okei. Tämä ei ole absoluuttinen, mutta syynä on tässä, että on joku syy, jos et sä saa niin kuin toista luotettavaa founderia. Tai et tajua, että sä semmoisen tartet. Mm. Eikö näin? Että sun hoksottimet ja ihmiset yhteistyökyky taidot voi olla semmoiset, että sä luulet, että sä oot täydellinen. Ja sä et tarvitse ketään muuta. Mitä sulta puuttuu? Sulla puuttuu peili, että jonka kanssa dialogia käydä toisen founderin kanssa. Ei, mutta anna jatkan tuota, mitä olen siis sanomassa. Eli siis yksi founder, mutta se palkkaa siihen vähän niin kuin toisen tyypin toimariksi. Joo, se ei ole yrittäjä. Ei niin. Mä sanoisin näin, että se kulkeutuu näin, että tuommoisessa tilanteessa, tuo oli hyvä, koska se nyt liittyy siihen, mitä me keskusteltiin, niin tuommoisessa tilanteessa
aika nopeasti se yrittäjä tajuaa, että hetkinen, että jos ottaa suoraan palkollisen jonkin toimitusjohtajan, niin hetkinen, niin että hei, mä en pysty sitä itsekin tekemään, varsinkin pienissä yrityksissä. Isommissa se on eri juttu. Mutta jos se founderi on semmoinen, että sitten kasvaa yrittäjä, ja se ottaa se yrittäjän rooli, ja alkaa oikeasti draivaamaan, niin sitten sitä nopeasti tuleekin founderi. Hei, sä ootkin niin hyvä, että hei, me tehdäänkin tämä näin järjestely, jos sulla on co-founder-status. Kyllä, näin. Kyllä. Että kyllä se näin menee. Okay. Mutta se, että ja tästä oikeastaan tullaankin se, että miksi on niin kriittistä, ketkä onkin ne founderit siinä alussa. Kyllä. Joo. Mun mielestä voidaan alkaa nyt vähän lopettelee, koska itse asiassa akutkin loppuu jo kohta. Niin. Mutta on ollut, nämä on ihan älyttömän kiinnostavia aiheita, niin kuin ensinnäkin toi sijoitusjuttu ja no yrittäjys ylipäätänsä. Harmi, että sitä ei nyt ihan niin paljon keretty, kun toi sijoitus oli ykkösenä, mutta ehkä jos uudestaan. Mutta nyt päästään vähän ehkä tohon ja syvällisesti, koska kaksi viimeistä kysymystä. Ensimmäinen niistä on tämmöinen, että minkälaisen vaikutuksen haluaa saada maailmaan? Tätä mä oon nyt vähän miettinyt, kun on saanut pikkusen perspektiiviä, että mä oon ollut niin tämmöisessä execution moodissa niin kuin yrittäjäurana lähes 10 vuotta, että siinä on niin kuin laput silmillä ja ehkä nämä kokonaisuutta. Tällä hetkellä mun missio on selvästi niin kuin, ja vahvasti niin kuin suomalaisten yrittäjien niin kuin auttaminen kasvattamaan niin kuin aluksi kotimaisia ja myöhemmin niin kuin kansainvälisiä menestystarinoita ennen kaikkea tällä niin kuin softa-puolella, niin kuin kuvasin. Ja sitten jos katsoo pikkusen pitemmälle, niin kun olen yrittänyt miettiä, että mikä olisi se vaikuttamis niin kun kanava tai puoli, ja musta tuntuu siltä, että sen täytyy liittyä yrittämiseen. Eli tavallaan, mulla on portfoliossa myöskin sustainable niin kun, yrityksiä, biohoivaa materiaalia, sitten fiksu ruoka yhtenä muistaakseni joku muukin, mutta mä uskon, että se liittyy yrittäjyyden, koska se yrittäjyys luo hyvinvointia niin kuin ei pelkästään tälle yritykselle, vaan myöskin asiakkaille arvoa ja myöskin sitten verotulojen kautta sitten suomalaiselle yhteiskunnalle ja tämmöiset asiat. Mua kiinnostaa, että miten me pärjätään niin kuin isoille valtioille, vaikka Kiinalle, Intialle, ja sitten Yhdysvalloille, että mitkä on ne meidän kilpailuedut, ja meidän pitää luoda itsemme niin kuin nahkamme uudestaan tässä, että enää se metsä ja vanhat nokialaiset, niin ne ei nyt riitä, me tarvitaan uutta, kyllä. On se pelialaa tai sitten muuta, mutta softaa se todennäköisesti on, korkean jalostusasteen tuotteita. Ja sitten viimeinen, elämänohje. Elämänohje, mä oon hyvä niitä elämänohjeita itse asiassa antamaan, mutta en ole välttämättä aina pitämään. Viimeisin, kun minä sain lapsen, en synnyttänyt, mutta sain lapsen, niin kyllä mä unen niin kuin tärkeyden ymmärsin, että miten tärkeää on ollut, kun minulla on ollut aikaisemmin niin kuin täysin häiriötön uni ennen kuin lapsia oli. Et vaikka teki ihan sikana duunia, niin sitten oli se välys, eli pystyi sitten lepäämään silloin, kun tartti, ja sitten pystyi ihan mielettömiä suorituksia. Niin kuin omasta mielestä ja muidenkin mielestä ihan jees suorituksia, niin unen tärkeys on yksi asia. Sitten toiseksi on se, että pitää koko ajan pohtia, että mikä on juurisyy, eli mikä on asioille juurisyy, mikä on syy ja seuraus. Et sen huomaan, että kun yrittäjien kanssa on, niin koska ollaan paineistetussa tilanteessa, niin ei, välttämättä se ajattelu ei mene loogisrationaalisesti puhtaaksi, eli saattaa olla tunnelukkoja ja ajatella vähän ihan hassulla tavalla, ja sitten yhdessä niin sitä aukostaan. Ja sitten yksi on se, että niin kun, että tulokset vaan ratkaisee. Eli puhuminen on halpaa, mutta täytyy pystyä näyttämään, että miten tämä homma tehdään. Eli pitää olla hyvin tämmöisessä execution-moodissa, että nyt kokeillaan ykkösversio, että miten tämä tehdään, ja sitten seuraavaa. Kyllä. Iso kiitos sulle. Kiitos. Ja kiitos katsojille.